lähti pyörimään. Oisko siinä? Lähtöaika-aikakortti. Kak on valmista. Paljonko meillä on kello? Tuolla on 31. Se on 11.50 meillä. Ja vyöt on kiinni. On. Pannaan vielä okket tiukalle tuosta. Sitten myö lähettä. Kakkosella lähtee. Niin tässä ei ollut. Tuolla lukee 5, 4, Niin. 3. 2, 1. Aja! Oi hele! Ai vi. Mitä vittu? Miten niinkö jäs ollut piikin piikki? Ei. Oli loiva vasen ja perkele tuokin. Oikeeta loivaa oli tuon mökin jälkeen. Jatkuu. Tuolta vaseen. Vasen vähän tiukempi. Ja vasen. Jotenkin näyttäisi olevan vasen. Oikea. Ja vasen. Vasen vähän tiukempi. Suoran päästä nypyn jälkeen oikea. Ja oikea. Vasen. Mihin tästä? Oikea. Ei ollut paha. Alkaa pöly haittaa. Joo. Vasen. Tässä oli se nyt, oisko? Ei se vielä. Tämä No näyttää oikealle vähän- kumminkin tässä. Joo, on vähän tiukempi jo. Ja vasen. Ja vasen. Onko tämä tiukempi? Ei, no on se vähän. On, tässä on paru. Joo, ei. Tuolta vasen. Vähän tiukempi, on aina mennä vaan. Ja vasen jatkuu. Näyttää olevan vähän tiukempi oikea. Onkin aika paljon. No niin. Päästiin videolle. Joo, suora. Niin on jo. Tuolta vasen. Tuo taisi olla se äkkimutka joo. Joo. Tullaanko nyt ne nypyt? Oliko ne tällä EK:lla? Nää on jo sekaisin saatana niistä. Siinä oli pitkiä suoria ennen sitä. Onko se tämä? Ei oo vielä tämä. Siinä oli yksi pitkä ainakin ennen sitä. Tuolta oikea. Aina nykässee vähän, se ei vejä täysin. Joo. Onko täyttä? On vielä. Tuolta suorempasta vasemmalle. Kyllä tämä perkele meinaa niinku vähän puskia on. Ai joo. Mikä tämä on? Tämä on se 4-vitonen. 4-vitonen vasen, se mikä 70 ajoi se yksi. Ei se tämä on niin aivan. No, meni kumminkin. Mitä sitten? Suoraan näköjään. No, tässä on se oikea, tässä on se kova oikea muuten, joo. Niin Joo. Oli, niin oli, kun oli tuo pikku kevennys ennen. Niin oli, se oli Joo. tuo. Ja tässä on heti kaas melko jyrkkä oikea. Joo, täällä oli niitä lisää. Niin oli, pari kappaletta. Ja jatkuu oikeana ja sitten oli vasen kelpo jyrkkä.
Hienosti mennään. Jatkuu vasempana ja sitten oikea. Loiva vasen. Vähän tiukempi näköjään onko se. No ei. No meni aivan ok. Sitten oikeaa ja suoraan ja... Vähän tuolla taas suorapasta oikein. Taisi olla aika jyrkkä. Niin on. Se toinen ylläripaikka. Ei vitut ollutkaan. Se on tuolla. Tuolla saa. Vittuka. Niin. Onko se vielä? Eikä. No vasen on ainakin Tämä jyrkempi. taisi olla jyrkempi tämä. Oi. Siinä oli kamerat. Oliko? Oli. Yes. Saatte hyvät No, nyt liipit. on oikea jyrkkä. No niin. Entäs nyt? Tuolta vasemmalle ois. On. Ei niin kovin jyrkkä, no siitä joo. Tuolta oikea. Tämä taitaa olla se jyrkempi kai mikä tulee yllätys. Vähän näyttäis siltä. Oli jo vähän soraa irti. Ja vasempana jatkuu. Loiva vasen, joo hyvä kasvu. Tuolta nypyn jälkeen oikealta. Tämä voi olla pahempi. Ei, nyt tämä kovin. Pitkästi oikea, joo. Tuolta vasen. Kiristää vähän vöitä väliin. Pelottaako? Laihtunut sen verran. Ei, hyviä tämä. Joo, tuolta loiva oikee. Alkava. Tai loiva ja loiva. Pitkä oikee. Ainakin on kirraa. Vähän kyllä lopussa. Oi suoka. On ne joku kyntänyt muukissa. Ja Joo. vaan se. Ja oikee suoraan. Tuolta vasemmalle luultavasti tuolta suoran päästä. Vähän näin, joo, niin on. Oi. Ja jyrkkä on se. Onpa melkein kymppi, olipa hyvä. Ja loiva oikee. Loiva, ja tässä joo, tuolla on 90 lähestymis ja tässä se on. Tässä on, jarruta pörriä. Hienosti meni. No niin, ja sitten ei oo enää kuin malli. Sekin oli mutkassa. 4 kilometriä. Sitten tänne ei oo mitään. Tämmöstä loivaa nyppyä näyttäis olevan. Oisko oikealle tuolta, joo. Ei kun vasemmalle se. Ja kiri. Perkä. Menis ne tie oikeallekin, mutta vasemmallekään. Tää mä ainakin oikealle. Oi. Oikeeta. Pyöreitä. Tuolta vasemmalle. Näyttäs. Ja kohtuu mutka tämäkin. No ajettava. Tuolta oikealle. Onko paha? Onhan ne aina paha. Tämä on ei kyllä. Tuntuu kun ei nähnyt mitään. Joo. Loiva vasen. Anna mennä pääsypohjassa. No se meni. Se meni. 145. Paljon nyt ei näe mitään. 105. Vielä suora on tämä nypyn jälkeen näköjään. Tuolta loiva oikein. Loiva ja loi. No aivan kohtuun. Vasen. Tää on vaan nätisi, ettei olla vielä hyvin mennyt tää asti. Joo. Ainakin tiellä ollaan. Ainakin tie. Vittu en näe. Mitä nyt? Suoraan ainakin vielä. Tuolta oikealle suoran päästä. Loivahko. No niin on. Kaasupohjaa vaan. Tuoltakin oikea. Olisiko vähän jyrkempi saattais olla alamäkkiä? Eikä oo vielä loivempi saattaa. Hyvä näkyvyys. Kohti tuulimyllyjä.
olisiko vasemmalle tuohon? No maaliperke. Ja nyt olisi mutka maalin jälkeen. Niin joo. Oho. Nyt voi sammuttaa videokamera. Se oli vähän tommonen pumppailumalli.